Markku Söderberg, joka on Ruotsin ratsastajaliiton ratsastuskoulun koulutusosaston puheenjohtaja, tulee kertomaan meille sitten, mitkä on hevosalan haasteet ja ennen kaikkea sitten tietenkin mahdollisuudet. Ja sen jälkeen on sitten vielä, tämä on noin puoli kuuteen asti tämä multimediaspektaakkeli. Ja sitten sen jälkeen on sitten mahdollisuus vielä keskustelulle, kysymyksille tässä ja sitten loppuiltaan sitten vapaata leikkiä, laulua, siskoa siteeratakseni. Joten Markku, ole hyvä, marsho good. Kiitos. Miten tämä mikrofoni toimii? Kuuluuko sinne ihan perille asti? Ei kuulu. No niin, katsotaan, jos se siitä pikkuhiljaa paranee. Onko nyt parempi? Hyvä. Tämä on aina tämmöinen mielenkiintoinen tehtävä, kun pitäisi tulevaisuuteen katsoa. Ja ajattelin, että tämä alustava kuva on aika hyvä. Se on mun oma Suomessa syntynyt hevonen, josta mä pidän aika paljon. Ja tämä eteenpäin meno tai alusta näkeminen ei ole ihan selkeää, mutta siinä me ollaan kotona meressä vähän käyskentelemässä. Se on aika hyvää treeniä välillä sekin. Joskus aika kauan sitten, ettei oikeastaan pitäisi vuosilukuja enää puhua mistä ollenkaan, että kuinka kauan asioista on kulunut, mutta 80-luvun alussa aloitin tosiaan ratsastuksen ratsastuskoulussa ihan vaan, kun kaveritkin aloitti. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa kehittyi hyvän ratsastuksen opettajan avustuksella oman hevosen hankintaan ja kilpaurheilun enemmän panostamalla sitten 80-luvun puolesta välistä lähtien. Ja se on niin kuin Maria tuossa äsken sanoi, niin meillä oli paljon hyviä valmentajia käytettävissä siihen aikaan. Oli Kiira, jonka kanssa mä sain mahdollisuuden tehdä paljon töitä. Tomi Kodi oli silloin aktiivinen valmentaja. Jana Vannius oli täällä aika usein maajoukkojen kanssa. George Morris kävi säännöllisesti. Ja se antoi meille paljon hyvää perustaa. Ja oikeastaan mä oon joskus sitä miettinytkin, että siihen aikaan, kun me valmentauduttiin, ei ollut pädejä tai puhelimia, niin että kun me oltiin siellä leirillä valmennuksissa, niin me oikeasti katsottiin, mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja kuunneltiin ja juteltiin ja ehkä sillä lailla opittiin vähän enemmän. Ainakin meillä oli aika hauskaa yhdessä. Mä ajattelin aloittaa tämän esityksen vähän sillä, että mitä Ruotsissa on tapahtunut, millainen kehitys Ruotsin ratsastusurheilulla ja varsinkin ratsastuskoulujen osalta on ollut vuosien varrella, minkä takia me ollaan päädytty siihen tilanteeseen, missä me ollaan nyt. Ruotsissa oli olympialaiset vuonna 1912 ja silloin perustettiin SRC eli Svenska Ridsportens Centralförbund. Ja vähän sen jälkeen tuli myös tämä totalisaattoripeli, eli nykyisin nimeltään ATG, jolla luotiin valtiolle monopoli hevospeleihin. Ja silloin kanssa perusteltiin se sillä, että osa näistä rahoista tuotoista pistetään hevosurheilun ammattitaidon kehittämiseksi. Silloin myös jaettiin alennuskuponkeja nuorille ratsastajille ratsastuskouluihin ja tuettiin sitä toimintaa kaiken lailla eteenpäin. Sotien jälkeen todettiin, että haluttiin ylläpitää ratsuväkeä, mutta näitä ratsuväkirykmenttejä ei pystytty ylläpitämään samalla lailla kuin aikaisemmin. Ja luotiin semmoinen systeemi, että tämmöinen Akkordhästiftelse omisti armeijan hevoset ja niitä sitten vuokrattiin ratsastuskouluille hyvin edullisesti.
Ja moni ratsastuskoulu pystyi sillä tavalla kehittämään sitä omaa toimintaansa ja ei tarvinnut sijoittaa niin paljon rahaa siihen hevosten hankintaan. Ja sehän tietysti auttaa monta monessa asiassa. Samalla todettiin, että jotta näille hevosille olisi käyttäjiä, niin ratsastuksesta pitäisi tehdä enemmän tämmöinen jokamiehen laji. Ja me luotiin tämä niin sanottu nimeltään Riffremjanden, joka tehtävä oli edistää ratsastuskouluja ja ratsastuksen tämmöistä maallistamista tavallaan. Eli sekin tehtiin ihan valtion toimesta. Ja siitä sitten tämä ratsastuskoulu homma lähti pyörimään ja kehittymään. Ja nyt tällä hetkellä meillä on 460 ratsastuskoulua Ruotsissa. Ja suuri osa niistä, suurin piirtein puolet vieläkin, toimii ratsastusseuran puitteissa. Eli mäkin olen töissä Lundissa, se on iso ratsastusseura, 800 jäsentä, on iso ratsastuskoulu, mutta edelleen mä olen seuran palkoilla. Tämä ratsastusopettajien koulutus siirtyi kanssa silloin armeijan näihin vanhoihin rykmentteihin, Strömsholmaa ja Flyingeen. Ja todettiin aika pian, että tämä armeijan ryhmäopetus sopii aika hyvin ratsastuskoulun ryhmän opettamiseen. Ja siitä on aika moni täällä varmaan saanut kokea, kuinka sitä käskytetään ryhmä Mars sinne tai tänne. Ja tämmöinen coachava valmentaminen on oikeastaan tullut vasta joskus 90-luvun aikana ruvennut kehittymään ratsastukseen myöskin, että puhutaan vähän enemmän ratsastajien kanssa ja siitä, miltä se ratsastaminen tuntuu, ei vaan, että mitä siellä pitää tehdä. Puhuttiin vähän tuosta valmentajakoulutuksesta aikaisemmin. Me voidaan siihen palata myöhemmin. Se luotiin oikeastaan vähän sen jälkeen, kun tämä nykyinen ratsastajaliitto oli perustettu, eli 1994 aloittiin kehittää tätä uutta valmentajakoulutusta. Ja siitä vieläkin keskustellaan, että oliko se oikea tapa tehdä sen takia, että ratsastuksen opettajat opettaa samoja ratsastajia ja samoja hevosia. Miksi pitää olla kaksi systeemiä? Ja siitä, sen eteen tehdään aika paljon töitä vieläkin, että me saataisiin ne lähemmäs toisiaan. Yksi tämmöinen ja kehityksen merkki paalu oikeastaan oli, että meille tuli hevosalan korkeakoulu, eli Sveriges Lantbruksuniversitet aloitti tämän hippologiska enheten, jossa koulutetaan ihmisiä, ja joista suuri osa valmistuu ratsastuksen opettajaksi. Ja tämä kasvatus, hevosten kasvatus Ruotsissa, sehän oli aikoinaan niin, että oikeastaan armeijalle tehtiin hevosia. Eli ruotsalaiset maajussit, niillä oli harrastus, niillä oli pari hevosta ja niitä tehtiin vähän lisää. Ja jos oli hyvä tuuri, niin niitä sai myytyä armeijalle. Ja tavallaan se traditio on jatkunut ja jatkuu vähän vieläkin. Mutta tällä hetkellä se on enemmän sitten huippu-urheilu, isot rahat, kun houkuttelee enemmän kuin se, että ratsastuskouluille tai armeijalle tehdä semmoisia. Sitten jos katsotaan tätä, miten yhteiskunta tukee Ruotsissa, niin Ruotsin hallitus on monta vuotta laittanut 2 miljardia kruunua, eli suurin piirtein 200 miljoonaa euroa nuorisourheilun tukemiseen. Ja jotta näitä rahoja saataisiin siirrettyä oikeudenmukaisesti, niin on perustettu sitten Rikskiitosförbundet, joka on sitten kaiken urheilun kattojärjestö. Esimerkiksi
Ruotsin ratsastajaliitto on yksi näistä erikoisurheiluliitoista Riksidrottsförbundetin alaisuudessa. Toinen asia, mitä hallituksessa on päätetty, on se, että kansanterveys ja siihen panostaminen on hyvä business valtiolle. Jos on terveitä ihmisiä, niin kulut vähenee. Ja sen takia kunnat on velvoitettu huolehtimaan siitä, että kunnan asukkailla on mahdollisuus harrastaa omaa urheilulajia, ja siitä ratsastuskin on saanut osan onneksi. Yksi iso keskustelun aihe aikaisemmin oli, että kun pojat pelaa jalkapalloa ja jääkiekkoa ja mitä ne nyt tekeekään, niille satsataan paljon, mutta mitä tytöt sai. Ja sitten yksi kaksi, niin ratsastuksesta tuli tyttöjen laji. Ja onko se sitten hyvä vai huono? Siitäkin voidaan keskustella, mutta se toimi silloin. Tällä hetkellä aika moni kunta Ruotsissa satsaa aika paljon rahaa uusien keskusten rakentamiseen, ja se on positiivista. Tietysti kun näitä yleisiä rahoja tai yhteisiä rahoja jaetaan, niin on hirveän tärkeää, että poliitikoille tärkeää ainakin, että niitä ei ohjata yritysten taskuihin. Ja sen takia tämä yhdistys tai seuran rakenne on niin vahva Ruotsissa, eli seurat saa rahaa, mutta jos seura esimerkiksi ostaa ratsastuskoulupalvelun yrittäjältä, niin se yrittäjä ei saa rahaa, mutta se seura voi saada ne rahat edelleen. No, vähän hankalaa selittää ja niin kuin ehkä ymmärtää heti alkuun, mutta se toimii toistaiseksi ja näin ratsastuksellekin tulee jonkun aika paljon yhteisiä varoja siihen, että me pystytään järjestämään. Siitä oli Haaparannasta joku ratsastuskoulun yrittäjä just sanoi, että ei Suomen puolella siellä kannata mitään tehdä, kun se on puolet halvempaa joen toisella puolella. Ja se johtuu paljon näistä yhteiskunnan tuista. Onko tästä aiheesta jollain jotain kysyttävää, vai mennäänkö eteenpäin? Meillä on 154 000 jäsentä, mä luulen just nyt. Ruotsin ratsastajaliitossa on 154 000 jäsentä. Arvion mukaan niin Ruotsissa on noin 500 000 ihmistä, jotka harrastaa hevosten kanssa jollain lailla. Mutta meillä on myös se ongelma, niin kuin monella muulla tänään, että jos ei ratsasta ratsastuskoulussa tai kilpaile, niin ei nähdä sitä etua siitä, että on ratsastajaliiton jäsen tai ratsastusseuran jäsen. Jakautuu tämä potti, mitä sieltä liikkuu, niin puhtaasti niin kuin ratsastuskoulun kautta harrastuspuolelle, vai jakautuuko se tasaisesti myös kilpailupuolelle? No, se jakautuu niin, että Riksidrottsförbundet, se jakaa rahaa jokaisesta aktiviteetista, jonka joku 7-25-vuotias ratsastaja tai urheilija tekee. Eli sieltä tulee 14 kruunaa per aktiviteetti kerta sinne seuralle. Sitten näistä aktiviteettitilaisuuksista katsotaan sitten kaikkien urheilujen välillä, että kuinka iso prosentti esimerkiksi kuuluu ratsastukseen, ja sen perusteella Ruotsin ratsastajaliitto saa tukea liiton toiminnalle, ja sitten sieltä jaetaan joku tuki huippu-urheilulle, ja sitten ESU-kosta tulee jotain muuta rahaa kanssa huippu-urheilulle. Siinä on monta eri tasoa tässä näiden rahojen jaossa. Mutta perustana on se, että kuinka monta tämmöistä aktiviteettia pääasiassa ratsastuskoulussa tehdään. Paljon hevosia on Ruotsissa? Tällä hetkellä 320 000 hevosta, kun lasketaan kaikki hevoset. Paljon niitä oli rahaa? Joo, sitä mä en muista ulkoa.
tai kuin yleistä on se, että seura ostaa sen ratsastuskoulun palvelun yksityiseltä? Olisikohan yksi kolmesta ratsastusseurasta tänään on ulkoistanut sen itse toiminnan. Onko siis se ero, missä toiminut sen jälkeen? Joo, tämä hyvä kysymys. Pääasiassa ei, koska kuitenkin Ratsastajaliitto määrittelee sen, että hyvä ratsastuskoulu, siellä pitää olla koulutetut opettajat ja hevoset ei saa tehdä määrättömästi töitä. Ja Ruotsissa tämä yleinen tarkkailu on ehkä eri tasolla kuin Suomessa. Eli siellä ihmiset on vähän niin kuin kertoo, jos he kokee jotain vääryyttä, niin siitä heti puhutaan. Ei välttämättä omalla nimellä, mutta se tuo näin esiin. Okei. 2013 mut valittiin Ruotsin ratsastajaliiton tämmöisen jaoksen puheenjohtajaksi, joka silloin teki töitä ratsastuskoulujen ja ratsastuskeskusten kehittämisen eteen. Ja silloin ensimmäinen kysymys oli sitten, että jaha, mitäs me nyt tehdään? Mikä on ratsastuskouluille se tärkein? Millä lailla me pystytään tukemaan ratsastuskouluja parhaiten? Ja silloin me tehtiin iso tutkimus, käytettiin semmoista yritystä, jonka nimi on Nous hyväksemme, ja tutkittiin. Kyseltiin ihmisiltä, mitä mieltä te olette ratsastuskouluista, ratsastuskoulun oppilaana, työntekijänä, vanhempana. Novuksen kautta me päästiin myös käsiksi sellaisiin ihmisiin, joilla oli lapsia, jotka oli 9-14-vuotiaita. Eli ratsastuskouluikäisiä, mutta ei välttämättä niinkään näköistä yhteyttä sinne ratsastuskouluun. Ja se oli aika mielenkiintoista katsoa näitä tuloksia. Sen jälkeen, kun oli nämä ensimmäiset haastattelut tehty, me tehtiin tämmöinen yhteenveto ja sitten me kerättiin kolme tämän kokousta, eli lähinnä ammattilaisia, ja ihmeteltiin, että mitä mieltä te olette näistä tuloksista ja millä lailla tässä pitäisi mennä eteenpäin. Ja siitä me sitten päästiin eteenpäin semmoiseen strategiaan, jonka nimi oli sitten Rinskula 2025. Se mikä oli positiivista, niin suurin osa ratsastuskoulun oppilaista, 90% oli hirveän tyytyväisiä siihen toimintaan, mitä ratsastuskoulu pyörittää. Se oli semmoinen oikeastaan, että se kävipä tuuri meillä. Se mitä ihmiset arvostaa on se yhteishenki, mitä siellä ratsastuskoululla syntyy, ja ammattitaisuus ratsastuksen opettajat. Ja se on oikeastaan, tähän voi sitten miettiä sen, että jos te vertaatte ratsastuskouluryhmää, jossa on pieniä lapsia, siihen jalkapalloharjoitukseen, jossa on pieniä lapsia, ja katsotte sitä valmentajaa, ratsastuksen opettajaa, mikä on teidän mielikuvanne siitä, että millainen koulutus on sillä jalkapallovalmentajalla verrattuna siihen ratsastuksen opettajaan? Opettaja on koulutettu ja sitten se valmentaja on jonkun paija. Aivan oikein. Ja kuinka moni ratsastuksen ulkopuolelta on tullut ajatelleeksi sitä? Kuinka moni täällä on tullut ajatelleeksi sitä, koska yksi, mutta me ollaan juteltu aikaisemmin. Se mikä on parasta tässä ratsastuksessa, yllätys, on hevonen ja hevosen kanssa oleminen. Se oli tietysti, kun tämmöisen tutkimuksen tekee, ja sitten se niin kristallisoituu tämä vastaus, se hevosen kanssa oleminen, niin tuntee itse aika tyhmäksi, koska se ei tullut edes mieleen silloin, kun niin näitä vastauksia odotti. Mutta sehän on itsestään selvää, eikö niin? Se mitä vanhemmat arvostaa ratsastuksessa on just se, että meidän ratsastuskouluoppilaat, ratsastajat oppii vastuuntunnetta, oppii empatiaa, tasa-arvoisuutta. Sitä arvostetaan joka puolella tällä hetkellä aika paljon.
Joo, niin just näitä valteja, mitä meillä on, mistä me taas puhutaan hirveän paljon. Se mikä oli aika positiivista oli, että puolet vanhemmista, joilla ei mitään kokemusta hevosista, oli sitä mieltä, että kyllä se ratsastuskin voi olla ihan hyvä harrastus. Jos lapset haluaa ratsastaa, niin kyllä me varmaan annettaisiin niitä ratsastaa, mutta ei ne kyllä varmasti halua. Sekin oli semmoinen vähän tämmöinen herätys. Me todettiin jossain muussa tutkimuksessa, että ratsastajat, varsinkin nuoret ratsastajat, niin erottuu muista urheilun aloittajista sillä, että heidän vanhemmat on ratsastanut aikaisemmin. Jalkapallon pelaaja vanhemmat ei pelannut jalkapalloa hirveästi tai näin vaan. Hevosihmiset vetäytyy hevosten piiriin ja silloin meistä tulee aika tämmöinen sisäänpäin lämpiävä ryhmä. Me odotetaan aika paljon vanhemmilta, jotka tulee aloittelijan tämmöiseen alkukurssille ja sitten niiden pitäisi osata satuloida se hevonen ja taluttaa sitä siellä maneesin ympäri, vaikkei ne ole ikinä käsitellyt hevosta. Nämä on näitä asioita, mitä meidän täytyy miettiä eteenpäin. Se mikä oli vähän pettymys oli se, että ratsastus ei ole kovin tunnettu ratsastajien ulkopuolella. Harva tuntee ratsastuksen tai edes ajattelee, että ratsastus on urheilu. Ei ole mikään yllätys, että ratsastus on kallista. Ja se on yksi rajoittava tekijä, ikävä kyllä. Ja sitä voidaan ihmetellä, että miten siihen päästäisiin eteenpäin. Se, että loukkaantumisriski koetaan suureksi, on iso ongelma. Siihen Ruotsissa ainakin oli pari tekijää, me ei ikinä pystytty kertomaan, että kuinka monta onnettomuutta tapahtuu ratsastuskouluissa vuodessa. Me sanotaan, että meillä on 5 miljoonaa ratsastuskoulutuntia vuodessa, mutta me ei tiedetty, että kuinka monta onnettomuutta tapahtuu. Vaikka periaatteessa kaikilla on sitä kirjaa, mutta liittona meillä ei ole siitä mitään käsitystä. Toinen asia oli sitten se, että vaikka mille sitten sanoin, että ei niitä onnettomuuksia kovin paljon tapahdu kuitenkaan. Joo, mutta jos tapahtuu, niin se on sitten niinku vakavaa. Ja sekään ei välttämättä pidä paikkaansa, mutta näihin niin kuin ihmisten mielipiteisiin on vaikea vaikuttaa. Yksi ongelmaksi koettiin, että on vähän poikia. Tämä tyttöurheilun leima, se on hyvä, kun puhuu poliitikkojen kanssa, mutta toisaalta jos me nyt halutaan saada lisää poikia urheilun pariin, niin kuinka moni 10-vuotias poika haluaa aloittaa tyttöurheilun? Eli se ehkä puree omaan nilkkaan loppujen lopuksi. Ratsastuskoulujen tarjoamisista oli puhetta tässä paneelissa, jossa nostit eteenpäin nämä pehmeät arvot. Kansanterveys, stressiä vähentävä vaikutus, sosiaalinen tapaaminen, johtajakoulu. On semmoisia asioita, mitä me itse tiedetään, että näin on, mutta me ei osata oikein myydä sitä ulkopuolella. Ruotsissa nyt on tehty hirveästi tutkimuksia siitä, että hirveän moni ruotsalaisista johtavassa asemassa olevista naisista tulee ratsastuskouluympäristöstä. Sitten voi miettiä, että onko sen tutkimuksen niin tätä tasoa, että miten se on tehty ja miten niitä loppujohtopäätöksiä on tehty, mutta kyllä siinä täytyy joku perä olla kuitenkin. Ja yksi haaste, mikä tulee olemaan, on tämä hevosen käytön hyväksyminen yleisesti. No, me tosiaan silloin 2015 päädyttiin 5 tämmöiseen strategiseen ominaisuuteen tai kehitysalueeseen. Ratsastuskoulut pitää tehdä turvallisemmaksi, tai ainakin se kokemus siitä ratsastuskoulussa olemisesta pitää saada nostaa, että saada se kokemus turvallisemmaksi.
ratsastuskoulun hevoseen panostaminen, eli meillä pitää olla hyviä hevosia, jotka voi hyvin ja niitä pidetään niin, että me saadaan tämä yleinen hyväksyntä. Tuodaan ratsastus lähemmäksi ihmisiä. Eli yritetään avata meidän tätä systeemiä, tehdä se helpommaksi tulla sinne ratsastuskoululle esimerkiksi. Ratsastuksen aloittamisen kynnys on aika iso jollekin, joka ei ole ollenkaan ratsastuksen parissa. Miten me saadaan se eteenpäin? Todettiin, että no, se ehkä on tämmöinen ruotsalainen ongelma johtuen siitä, että monta ratsastuskoulua on ratsastusseurojen sisällä, mikä tarkoittaa, että siellä on vapaaehtoiset hallitukset, jotka vaihtuu usein. Ja kaikki, jotka on ollut ratsastusseurassa, jossa hallitus vaihtuu usein, tietää, että se toiminta voi mennä hyvin paljon edestakaisin ja silloin se pitkäjänteisyys vähenee. Ja jos on semmoisessa seurassa töissä, niin sen työntekijän asema on aika hankala välillä. Eli siihen pitäisi kehittää, miten ratsastusseuraa ja koulua pystytään sitten viemään eteenpäin. Ja sitten tämä tavallaan nostaa sitä ratsastuskoulun statusta siinä, että ne ammattilaiset on siellä ratsastuskoulussa töissä. Sieltä pystyy kuka tahansa myös harrastaja omalla hevosellaan löytämään paljon apua siihen niin omiin ongelmiinsa tai sen ratsastuksen kehittämiseen. Me luotiin tässä dokumentissa, määriteltiin ratsastuskoululle toiminta, no ruotsiksi sen nimi on Verksamhetsidee. En oikein tiedä, miten se suomennetaan ihan oikein. Toiminta-ajatus, jossa me todettiin, että ratsastuskoulun tulee inspiroida tämmöisen elinikäisen kiinnostuksen siihen ratsastukseen. Ja siitä tulisi tämmöinen ensivalinta ratsastusurheilun alalla. On se sitten, puhutaan sitten terveydenhoidosta, vapaa-ajan vietosta tai urheilusta. Ja että kaikki pystyisivät kehittymään omilla ehdoin, omin ehdoin. Ja ratsastuskoulujen tulisi myös tarjota niin monelle kuin mahdollista mahdollisuuden kasvaa ja kohdata hevosia. Se oikeastaan tuntuu aika hyvältä sen takia, kun mäkin olen ollut aika monessa projektissa, jossa ollaan juteltu kunnan poliitikkojen kanssa ja kunnan virkamiesten kanssa, joilla ei ole hirveästi ratsastustaustaa. Ja yksikäksi mulle ilmeni, että sun kuva ratsastuskoulusta on se, minkä sä oot kokenut sun ratsastuskoulussa joskus. Kun taas sun ratsastuskoulu siellä kotona oli ihan erilainen. Ja sitten kun näiden ihmisten kanssa keskustelee sen oman ratsastuskoulun toiminnasta ja tarpeesta, niin ne ei ole yhtään samanlaisia. Ainoa mikä on sama on se, että siellä on hevosia. No, tästä on sitten jatkettu eteenpäin tosiaan. On jokunen vuosi mennyt. Ja nyt katsotaan taas vähän ulospäin, että mitä tapahtuu maailmalla, mitä tapahtuu ympäristössä. En tiedä, oletteko te nähneet, kun puhutaan megatrendeistä, niin voi sanoa, että voitaisiin piirtää tämmöinen iso pallo, jonka keskellä pienellä alalla on ratsastusurheilu. Ja sen ympärillä on sitten tämä lähipiiri, johon me vähän pystytään vaikuttamaan. Ja mitä kauemmas me tullaan, niin sitä vähemmän me pystytään vaikuttamaan sinne sen kehän ulkoreunalle. Mutta edelleen niin se vaikutus sisäänpäin voi olla aika iso. Ja näitä ihmetellään sitten, että mitä megatrendejä on olemassa, jotka vaikuttaa meihin kaikkein eniten. Ilmastonmuutos, siitä me kaikki tietää, vaikuttaa. Tämä tekninen kehitys johtaa siihen, että me ollaan yhä enemmän yhteydessä verkkoon.
eri algoritmit kehittyvät hyvässä ja pahassa ja automatisaatio lisääntyy ja miten se vaikuttaa ratsastukseen ja hevosurheiluun. Sitä meidän täytyy seurata koko ajan. Globalisoituminen tekee sen, että ihmisen tuotteet, palvelut, raha, informaatio liikkuu lähestulkoon rajatta nykyään. Mutta samalla se johtaa siihen, että nämä äärioikeistolaiset tai ääriajatukset nostaa päätään koko ajan. Ihmetellään, että miten kaikesta selvitään. Yhä useampi muuttaa kaupunkeihin tai lähiöihin asumaan, eli kaupungit kasvaa, maaseutu kuihtuu. Ja kun kaupungin tulee enemmän ihmisiä, niin miten me saadaan ne hevoset mahtumaan sinne näin? Se on semmoinen ajatus, mitä täytyy miettiä. Ja Ruotsissa ainakin niin väestö vanhenee. Tässä tuossa oli vuoteen 2030 mennessä Ruotsissa oletetaan väkiluvun kasvavan 9%. Mutta niiden, jotka on yli 80-vuotiaita, niiden määrä kasvaa 54%. Eli tämä ikärakenne siirtyy sinne vanhempaan ja miten se vaikuttaa meidän tekemiseen, voidaan miettiä. Sitä on jäsennetty vähän eteenpäin. En tiedä kuinka pitkälle tämä näkyy, nämä mun pienet tekstit. Mutta jos puhutaan ympäristömuutoksista ja kestävyysajatukset, siis ekologisen, sosiaalisen, taloudellisen kestävyyden haasteita, ne kasvaa koko ajan. Hevosen, ihmisen ja luonnon kestävyyden vaatimukset lisääntyy. Tulee uusia palveluja, jotka keskittyy näiden asioiden edistämiseen. Ja oikeastaan se on ehkä uusi ammattiala myöskin, myös meidän hevosalalla näiden kestävyysosaajien tarve kasvaa. Eettinen hevosten käsittely tai eläinten käsittely ylipäätänsä. Ruotsissa nämä aktivistit on keskittynyt paljon esimerkiksi turkiskasvatukseen. Ja Ruotsissa se turkistalous tai ala on aika kriisissä. Norjassa se kiellettiin juuri, eli pari vuoden päästä niin joka ikinen turkistilallinen joutuu sulkemaan tilansa, ne saa pienen korvauksen siitä ja sitten ei Norjassa enää kasvatettu turkiksia tai turkiseläimiä esimerkiksi. Iso ongelma tuli esille tässä aikaisemmin, kun kuuntelin, on just tämä, että hevosen hyvinvoinnista on hyvin monta eri käsitystä. Eli se on tärkeämpää, että me on avoimia siitä, mitä me tehdään, minkä takia me tehdään. Ja myöskin olla avoimia siihen toisen suuntaan sitten, että jos joku osoittaa, että se mitä me ollaan luultu hyväksi, osoittautuu huonoksi, niin ollaan aika nopeita, että okei, me ollaan tehty väärin, meidän täytyy oppia tehdä uudestaan toisella lailla. Ja tämä olla edelläkävijä, olla mukana siellä tutkimuksessa, mikä osoittaa, mikä on hevoselle oikeasti hyväksi tai ei ole hyväksi. Meidän täytyy olla aika aktiivisia siellä ja tukea erilaisia tutkimuksia, vaikka nyt joskus tuntuu vähän hassulta tutkimuksilta, niin ne on meidän oma etu joka tapauksessa. Digitaaliset innovaatiot ja uplotion. Oli mukava ilmaisu. Arvoja luojana. Pystytäänkö me käyttämään tätä digitalisoitumista esimerkiksi uusien opetus- tai oppimismuotojen luomiseen, joka sopii hevosalalle? Siellä varmasti on monta eri mahdollisuutta. Ja osa asioista ei ole oikein hyväksi. Kaikki nämä niin sanotut fake news tai kohut, mitkä nousee sosiaalisissa jutuissa, ei aina välttämättä ole meidän eduksi.
jos me puhutaan esimerkiksi hevosen hyvinvoinnista. Ja helppoa nostaa ja mustamaalata ihmisiä tai informoida oikeista vääryyksistä, mitä tapahtuu. Sekin on ala, joka tarvitsee uusia kykyjä, uusia koulutuksia. Ja sekin on meille mahdollisuus niin kuin hevosalana. Vapaaehtoistyö. Osoittautuu, että aika monessa seurassa voivotellaan, ettei löydy vapaaehtoistyöntekijöitä esimerkiksi kilpailuihin tai kahvilaan pyörittämiseen tai mitä se voisi ollakin. Mutta niitä vapaaehtoistyötä tehdään, mutta nyt tänään panostetaan enemmän tämmöiseen sosiaaliseen vapaaehtoistyöhön. Tehdään vaikka lahjoitetaan rahaa Punaiselle Ristille tai jollekin muulle hyväntekeväisyysjärjestölle tai tehdään ne vapaaehtoistunnit semmoisen järjestön eteen, jossa koetaan, että se apu menee niille, jotka enemmän sitä tarvitsee. Eli tämmöinen yhteisyödyllinen vapaaehtoistyö jää sosiaalisen työn jalkoihin. Mitenköhän me siitäkin selvitään? Luultavasti selvitään, mutta ehkä siihen täytyy tehdä vähän enemmän töitä. Erilaiset arvolisäämiset, eli ennen vanhaa kun lisättiin arvoja, ostettiin nuori hevonen, tehtiin sen kanssa aika töitä, myytiin se kalliimmalla, tienattiin vähän rahaa. Nykyään nämä isot firmat on Ruotsissa Blocket, joka tai on Spotify tai Airbnb, jotka yhdistää vaan ostaja ja myyjä ja sitten tienaa siitä välistä vähän rahaa. Mutta se on niiden toiminta-ajatus, yhdistää ostaja ja myyjä. Miten se mahtuu tähän hevosalaan? Hopoti ehkä tekee sen omalla tavallaan tällä hetkellä. Löytyykö muita ajatuksia? Sitä meidän täytyy miettiä. Puhuttiin yhteistyön ja varsinkin strategisten yhteistyöiden merkityksestä kasvaa koko ajan. Meidän täytyy olla hevosen hyvinvoinnista samaa mieltä kuin ravi-ihmiset. Tai meidän täytyy olla samaa mieltä kuin me kummin päin tahansa. Mutta se vahvistaa hevosalan uskottavuutta, jos me sanotaan samoja asioita. Onko niin, että meillä on jotain opittavaa vaikka jääkiekosta tai jostain muusta? Maatalous ja hevoset. Mä luulen, että siinä me ollaan niin jotenkin osittain ainakin vähän erkaannuttu, kun taas meidän luultavasti pitäisi päästä takaisin lähemmäs toisiaan. Kaupungit kasvaa, maaseutu kuihtuu, siitä puhuttiin vähän aikaisemmin. Lisääntyvät vaatimukset. Tämän päivän työntekijät haluaa enemmän vaikuttamisvaltaa siihen omaan tilanteeseensa. Eli silloin johtajilta vaaditaan enemmän näiden keskustelun tai tämän yhteistyön kehittämiseen. Ja se voi olla, tällä hetkellä Ruotsissa koulutetaan paljon ihmisiä, esimerkiksi ratsastuksen opettajia, mutta he jostain syystä ajautuu muille aloille. Ja yksi syy on se, että kun ratsastuksen opettajan pitäisi tehdä töitä illalla ja viikonloppuna, kun muut on vapaana, niin ei oikeastaan se ole niin mukavaa. Mä en tiedä, miten se on Suomessa tällä hetkellä, mutta Ruotsissa se on alkaa olla pieni ongelma. Yhteiskunnassa lisääntyy mielenterveysongelmat. Mä näkisin sen oikeastaan meille tämmöisen mahdollisuutena, jota meidän täytyisi jollain lailla pystyä paketoimaan, niin kuin sä sanoit aikaisemmin. Ja se, mikä on nyt tulossa, on tämä Everything as a Service. Eli kaikkia pitää pystyä ostamaan palveluna. Katsoo kansainvälistä urheilua tänään, siellä löytyy esimerkiksi GCT:n puitteissa aika monta ratsastajaa, jotka ei ole ratsastanut hirveän kauan, mutta joilla sattuu olemaan aika paksu lompakko. Ja silloin ne ostaa käytännössä vuokraa hevosen. Se valmentaja pitää huolen siitä, että se hevonen on siinä kunnossa. Ja sen verran opettaa sille ratsastajille, että pidä tuosta kiinni ja tee tällä lailla, niin se menee nollilla. Onko se hevosurheilu hyväksi?
En tiedä. Osittain on tietysti, jokuhan siitä tienaa rahaa, mutta toisaalta onko se sitten taas siinä hevosten hyvinvoinnissa, jos sitä puolta katsotaan, edistääkö se sitä käsitystä? Mainitsin tässä ratsastuskoulun tai ratsastuksen opettajien puutteen eli Ruotsissa, eli kilpailu osaajista kasvaa. Mutta mistä me nyt saadaan niitä osaajia, jos meidän työehdot on, ei ole mielenkiintoisia. Tämä uusi sukupolvi, joka tulee nyt, no varmaan kaikki lukenut erilaisia tutkimuksia 90-luvun nuorista, jotka käyttäytyy ihan eri lailla kuin mihin me ollaan totuttu. Kuulemma minunkin sukupolvi oli hirveän laiska, mutta mehän kutsutaan, että hekin on laiskoja. Se mikä tekee meidän elämä vähän hankalammaksi on se, että kaikki erilaiset säännöt ja asetukset vaan lisääntyy koko ajan. Se on aika moinen työ nykyään olla selvillä siitä, että mitkä säännöt ja asetukset koskee mun alaa, millä lailla mun täytyy kouluttaa henkilökuntaa, että kaikki ehdot on niin kuin pitäisi. Se on se eläinsuojelullisia sääntöjä, työehdollisia sääntöjä, rakennuksen sääntöjä. Niitä koko ajan tulee lisää ja joskus miettii, että mitä hyötyä siitä on loppujen lopuksi kenellekään, mutta ehkä siitä jollekin on hyötyä. Social License to Operate. Mä tuun siihen kohta takaisin. Ja sitten tämä, että yhä enemmän kehitetään lisätuotteita tai lisäpalveluja kaikkeen, mitä me ostetaan. Jos menee ostamaan auton, niin sieltä tulee kohta matkalaukut ja mitä kaikkea siihen sitten voi keksiäkin mukaan, suksiboksit ja systeemit mukaan. Ja näin se varmasti on meilläkin ratsastuskoululla. Katsotaan hevosen omistajia tänään, niin joku puhuu, että on 17 eri purkkia ruokaa hevosparalla, joista kukaan ei oikein tiedä, että mitä ne sisältää. Mutta se tuntuu hyvältä. Okei. Mä kokosin 5 haastetta ratsastuskouluun, lähinnä ratsastuskouluun, mutta ehkä koko alan suhteen. Eli kulurakenne, ratsastuksen tekijät, läheisyys, hevoset. Jos katsoo kulurakennusta, niin rakennetta, tämä on ruotsalainen kuva, niin ruotsalainen teksti. Mutta sehän on niin, että meillä on henkilökunta, joka on palkallista, se maksaa aina paljon rahaa alasta riippumatta. Meidän ratsastuskeskukset, rakennukset maksaa paljon niitä rakentaminen ja niiden huoltaminen. Ja siinä on tekemistä. Se, miten me pidetään hevosia tänään, maksaa kanssa aika paljon rahaa. Tällainen normaali talli, jossa on karsinoita ja kottikärryllä putsataan karsinoita joka päivä. Se on aika kallista loppujen lopuksi. Mutta siihen on olemassa vaihtoehtoja, mutta minkä takia me ei sitten katsota sitä taloudellisesti, mikä olisi meille paras tapa tehdä. Esimerkkinä voi ottaa esimerkiksi just, että Lyyngessä tehtiin tämmöinen työajan mittaus siitä, että oli tavallinen tämmöinen vanhanaikainen boksitalli, jossa mentiin kottikärryllä ja putsattiin karsinoita ja vietiin hevosia tarhaan yksitellen ja mitä sitten joka päivä kuuluukin. Siihen meni 38 minuuttia per hevonen joka päivä siihen hommaan. Ja jos hevoset on pihattotallissa automaattiruokinnalla ja sitten pystytään koneella putsaamaan sitä pihattoa, niin siihen meni jossain 3-5 minuutin välillä hevosta kohti. Ja kun sitten laskee sen 30 minuuttia kertaa 30 hevosta kertaa 30 päivää, ja siitä tuleekin aika monta minuuttia, ja
se säästö on aika iso. Eli miksi me ei osata ajatella tämmöisiä asioita vähän aikaisemmin? Nyt kun Ruotsissa katsoo, kun ihmiset rakentaa tai kunnat rakentaa tallia, niin niiden ensimmäinen ajatus on tehdä tämmöinen vanhanaikainen talli, koska se oli ennenkin samannäköinen. Se on se helppo tie. Ja tässä me luulen, että meillä on paljon tekemistä, kuinka me saadaan nämä ratsastuksen kulut alas. Varmaan jokaisella tallilla löytyy omia mahdollisuuksia kehittää ja tehostaa sitä työntekoa. Hevosalan tekijät. Tässä on kuvassa ruotsalaisia Svensk Fellow, eli ne on ratsastusopettajia, jotka on erittäin meritoituja, ja Master Trainere, eli valmentajia, jotka on ollut A-tason valmentajia ja sitten saanut tämmöisen kunniamaininnan. Göteborgin Euroopan mestaruuskilpailussa meillä oli pieni kokoontuminen, ja se mikä on tosiaan aika iskevää on, että he eivät ihan hirveän nuoria. Ja jos meidän tulevat ratsastuksen opettajat, jotka nyt kouluttautuu ratsastuksen opettajaksi, kokee, että ratsastuksen opettajana työskenteleminen ei ole niin hirveän antoisaa, niin mitä sitten tapahtuu? Mihin häviää meidän osaaminen? Mä luulen, että siinä on meille kaikilla vähän miettimistä ja tekemistä, millä lailla me saataisiin meidän nuoret ratsastuksen opettajat pysymään tässä tällä alalla. Hevosten kouluttajat. Se on vähän sama juttu siinä. Se hevosen kouluttaminen ei käy ihan niin kuin 5 minuutissa. Niin kuin vähän, sua vähän naurattaa nyt, mutta nuoriso on vähän sitä mieltä, että asioita pitäisi mennä aika nopeasti. Jos hevosella on ratsastanut kuukauden, niin kyllähän se jo pitäisi osata vaikka mitä, vai mitä minä. Mutta eihän se ihan niin ole. Eli se pitkäjännityisyys jotenkin tuntuu siltä, että meillä ei ole enää aikaa kehittää asioita, aikaa oppia tai opettaa. Ja tämä what is it for me, se on tämmöinen yleinen, yhä yleistyvä kysymys heti, kun jonkun kanssa yrittää saada jotain yhteistyötä aikaiseksi, niin se ensimmäinen kysymys, että mitäs mä saan siitä, millä lailla mä tiedän tästä. Sen sijaan, että todetaan, että onhan tämä voi olla niin kuin yhteistä hyvää. Ehkä siitä ei tiedä rahaa just nyt, mutta ensi puolen vuoden päästä se on jotain mielenkiintoista. Puhuttiin aikaisemmin tästä valmentajakoulutuksesta ja sen kehittämisestä. Ja nyt Anu Korppu, oliko Anu täällä? Ei ollut missä. Lähti. No voi voi. Meillähän on kansainvälistä yhteistyötä ratsastuksen opettajakoulutuksen kehittämisen kanssa. Nimeltään iCheck, jossa Anu ja Päivi on hirveän aktiivisia. On olemassa semmoinen yhteistyö kuin European Education Network, johon Euroopan isot koulutuskeskukset tekee yhteistyötä koko ajan. Millä lailla liitto panostaa näihin yhteistyöihin? Sitä mä en oikein tiedä. Hyvä. Ja oikeastaan kolmas asia tässä hommassa, mikä mua mietityttää, on se, että Ruotsissa varsinkin niin kauhean moni näistä opiskelijoista, jotka tulee niin kuin hippologinen, tämä korkeakoulu, jossa voi tulla ratsastuksen opettajaksi, siinä on myös mahdollisuus, että kehittyy hevosen kouluttajaksi. Lähestulkoon kaikki haluaa hevosen kouluttajaksi, kun ne tulee sinne kouluun ja jossain vaiheessa ne toteaa, että ehkä se ratsastuksen opettajatutkinto on ihan hyvä olla mukana. Ja mistä se johtuu, että tämä valmentajan status on niin korkea, ratsastuksen status, opettajan status on niin matala? Vaikka ne tekee samaa työtä, ja se ratsastuksen opettaja on se, jolla on se korkeampi koulutus.
Johtuuko se siitä, että meillä on hirveän epäselvä raja siitä, missä menee, mistä alkaa ratsastusurheilu? Onko se 120 tasolla, onko se 130 tasolla, onko se 140 tasolla? Ja riippumatta oikeastaan siitä, että mitä te vastaatte tähän kysymykseen, on se, että jos se ratsastusurheilu on vaan se kilpaurheilu, niin mitä ihmettä me tehdään siellä ratsastuskoulussa? Eikö se ole ratsastusurheilua vaikka aika matalalla tasolla? Ja tämä ajatusmaailma, mä luulen, että sinun, me tehdään itsellemme hallaa sillä, että me eritellään ratsastusurheilu ja ratsastuskoulutoiminta niin kuin että me olisi jotain eri asioita. Koska se on kuitenkin sama urheilu, mistä me puhutaan. En tiedä, aika moni ratsastuskeskus on vähän tonnäköinen, että se on keskellä metsää, sinne ei oikein millään pääse. Tämä on yksityinen paikka tässä kuvassa, se ei ole ratsastuskoulu, mutta kuitenkin ei kovin. Sinne pääsee ihan hirveän helposti, jos ei ole oma auto. Ja tosiaan tämä ongelma Ruotsissa ainakin nähdään aika selkeästi, että kaikki ratsastuskoulut, jotka on kaupungin yhteydessä, menestyy. Ja mitä kauemmas kaupungista päästään, sen vaikeammaksi se toiminta tulee. Ja se ei ole hirveän ihmeellistä loppujen lopuksi, se on aika kallista ajaa autolla. Vanhempien pitää ottaa töistä vapaata, että ne pystyy viemään lapset sinne ratsastuskoululle. Ja tässä on oikeastaan semmoinen asia, mihin liiton vaikuttajilla pitäisi olla enemmän niin kuin painoa, kun keskustellaan ja kanssa, kun seurat keskustelee oman kuntiensa kanssa siitä, että miten ne hevoset saadaan sinne sen kaupungin suunnitteluun. Että me mahdutaan olemaan siellä kuitenkin mukana. Meidän suurin kilpailu ratsastuskoulujen ja tai näitä ratsastuskoulun oppilaiden ajan suhteen on muut aktiviteetit. Eikö niin? Eli jos perheellä on 3 lasta ja jokainen saa valita yhden urheilun ja niitä vaikka kuinka paljon. Ja jos ei se ratsastuskoulu ole siinä vieressä niin, että sinne pääsee, niin siitä on pakko luopua. Eikö niin? Se on kanssa semmoinen, mitä meidän täytyy ajatella ja tehdä se mahdolliseksi ratsastaminen. Hevosia. Onko totta, että nykyiset hevoset ei sovi ratsastuskouluun? Niin. Mä olen itse kouluttanut hevosia aika kauan ja päätynyt siihen lopputulokseen, että just tämä, mistä Mariakin puhuu, että hevoset on hirveän lahjakkaita esimerkiksi estepuolella. Niillä pystyy hyppäämään 120 esteitä oikeastaan saman tien, kunhan sen verran päästään selkeään, mutta niillä pystyy hyppäämään. Se ehkä me ihan niin kuin ratamestari oli suunnitellut. Sieltä puuttuu pari askelta silloin tällöin ja se menee ehkä vähän kovaa, mutta nollilla pääsee. Mutta se johtaa siihen, että hevosia ei tosiaan enää kouluteta pitkäjänteisesti. Sitä perustyötä ei enää tehdä kunnolla. Ainakin monta kertaa kävi nopeasti ja tuloksia. Ja mä luulen, että se on yksi iso tekijä siihen, että ne hevoset, jotka eivät onnistunutkaan sen kilpailussa, niin ne on jo valmiiksi niin hermonaunioina sen takia, että niitä on pyydetty asioita, mitä ne ei oikeasti osaa. Että niitä pitäisi aloittaa uudestaan se kouluttaminen. Ja jos meillä olisi varaa laittaa se 2 vuotta siihen kouluttamiseen, ehkä niistä tulisi ihan kivoja hevosia sitten, mutta kenellä on rahaa laittaa 2 vuotta sen hevosen kouluttamiseen. Ja sen takia mä luulen, että hevosten kouluttajien ja sen koulutussysteemin valvominen, kehittäminen on aika tärkeää tulevaisuutta ajatellen. Ajatella.
social license to operate tulee. Mä kuulin sen ensimmäistä kertaa FAIin pääeläinlääkärin puheena. Tulee australialaisesta laukkaurheilusta ja totesi, että jos se yleinen yleisö tai on sitä mieltä, että se laukkaurheilu on ei hyväksyttävää, niin sitä ei pysty enää, sen kanssa ei pysty enää tekemään töitä. Ja se mikä on, nyt tämä kuva on ilmeisesti Grand National Englannista, ja se mikä on oikeastaan se silmiinpistävä juttu, että tämä kaveri, joka makaa täällä, miten sille käy? Kovin moni ei oikeastaan ole siitä hirveän huolissaan tai pahota mieltä, vaikka hänelle kävisi huonostikin. Mutta mitä tuolle hevoselle tapahtuu? Siitä tulee iso keskustelu. Ja tämä on vähän se, mitä tämä social license to operate on, että meidän täytyy toimia niin, että se mitä me pystytään koko ajan vastaamaan siihen, mitä me teemme, minkä takia me sen teemme, ja oppimaan koko ajan uusia asioita. Mä kirjoitin 3 sanaa, ymmärrys, osaaminen, tiedottaminen. Meidän täytyy ymmärtää, mitä ihminen, joka katsoo ulkopuolelta, mitä ne näkee. Ja meidän täytyy oppia käsittelemään ne asiat. Ja sitten meidän täytyy tiedottaa, mitä on tapahtunut, miksi on tapahtunut, millä lailla me teemme, että sitä ei tapahtuisi enää uudestaan. Joskus se voi olla niin, että me tehdään ihan oikein, mutta silti ihmiset on eri mieltä. Mä luulen, että tämä on semmoinen kysymys, joka on meidän alalle oikeastaan tämmöinen, mikä se sitten onnistumisen avain. Se on niin kuin joko tai. No, nyt katsotaan mukavampia asioita. Mahdollisuuksia. Meillä on valtavan paljon mahdollisuuksia, varsinkin ratsastuskoulun puolessa. Meillä on, tämä kaveri oli 97-vuotias tässä kuvassa, ratsasti 2-3 kertaa viikossa. Mutta siitä on 5 vuotta aikaa, että hän ei enää ratsasta. Ja tämä toinen tyttö, en tiedä kuinka vanha hän on, mutta valitsen nyt kuitenkin kuvan. Siis meillä on todella nuoria ja todella vanhoja tyttöjä ja poikia. Meillä on ihmisiä, joilla on jonkinnäköisiä ongelmia. Millä lailla me saadaan, pystytään tiedottamaan eri ryhmille. Maahanmuuttajat, Ruotsissa on iso kysymys. Miten me pystyttäisiin saamaan maahanmuuttajat ratsastuskouluihin? Ja me voin kertoa, että meillä esimerkiksi on tehty erilaisia projekteja, joista me ollaan saatu tämmöisiä stipendejä, eli rahoitus ulkopuolelta. Nämä ihmiset on hirveän iloisia, niistä on hirveän kiva olla mukana. Ikävä kyllä, kun se rahoitus loppuu ja he jättää sitten maksaa, niin sitten just maahan tulleena ei ehkä välttämättä ole varaa enää maksaa. Ja se on tämän hetken ongelma, millä lailla me päästään siitä kysymyksestä yhdessä. Malmössä, Malmön kunta rahoittaa tämmöistä toimintaa 5 ratsastuskoululla kerran viikossa esimerkiksi. Se voi olla mahdollisuus. Yhteiskunnalliset mahdollisuudet. Jos nyt ajatellaan tätä kansanterveydellistä puolta, me pystytään tarjoamaan mielekästä toimintaa nuorisolle ja eläkeläisille ja kaikkia siltä väliltä. Me pystytään auttamaan ihmisiä, joilla on fyysisiä tai psyykkisiä ongelmia. Me pystytään ja joskus ei tarvitse edes kiivetä sen hevosen selkään. Riittää, että tulee tallinnut käymään. Ja se loppujen lopuksi ei maksa sille ratsastuskoulun pitäjälle juuri mitään, jos siellä on joku, joka vaan harjoaa hevosia oman mielenterveyden parantamiseksi.
Ja tämmöisiä yhteistyötä meidän täytyisi löytää jollain lailla. Onko teillä ollut minkälaisia projekteja, No, meillä esimerkiksi me saatiin pääraha siihen, että meillä oli kerran viikossa, me tehtiin yhteistyössä tämmöisen integrointijärjestön kanssa, niin että he ajoi näiden keskusten läpi ja keräsi porukkaa mukaan, kuljetti ne meille. Ne oli tallissa tunnin verran, harjoitteli vähän hevosen harjaamista ja hevosen kanssa olemista ja joskus noin joka neljäs kerta ehkä he sai istua hevosen selässä jonkun aikaa, siis tavutus, ratsastus 5 minuuttia. Hirveän suosittu. Kaikenikäisiä, siis ihan pienistä lapsista, aika 15, 16, 17-vuotiaisiin poikiin, miehiin. Ja oikeastaan sekin oli, en tiedä onko poliittisesti ihan oikein, mutta oli aika mielenkiintoinen kokemus nähdä, kun tuli 5-6 tämmöistä melkein täysikäistä poikaa jostain tuota muista maista käymään. Ja oli aika innoissaan ja käyttäytyi niin kuin semmoiset pojat yleensä käyttäytyy. Ja ne otettiin meidän ratsastuksen opettaja, noin korkea, vaaleatukkainen tyttö, otti ne siihen tallille ja sanoi, että nyt tehdään tällä lailla. Kun ne seisoi siinä asennossa ja kuunteli. Ja mun, että se oli jotenkin tämmöinen aha-elämys siitä, että millä lailla ratsastus tukee tasa-arvoisuutta yhteiskunnassa. Sitten mä en ole siitä päässyt eteenpäin, että miten sitä voisi käyttää hyväkseen, mutta se oli vaan niin kuin mielenkiintoinen kokemus. Se mitä tämä ratsastuskoulujen, mä kutsun sitä harmaaksi toiminnaksi, eli kun oppilaat on siellä ratsastuskoululla muina aikoina, kun niillä on ratsastuksen tunti, siis kun ne vaan roikkuu tallilla niin sanotusti, sen sijaan, että ne olisi jossain tekemässä jotain tyhmyyksiä. Millä lailla me pystyttäisiin arvoistamaan se vapaa tai harmaa vapaa-ajan vietto siellä ratsastuskoululla. Meillä on aikuiset paikalla. Aika monta kertaa näillä yleensä tytöillä on hankalaa koulussa kotona kavereiden kanssa. Ne tulee tallille, ne viihtyy hevosten kanssa. Siellä on ihmisiä, joilla on suurin piirtein samanlaiset arvot. Ja ne sillä lailla pärjää ne vaikeat vuodet ilman, että kukaan oikeastaan tekee asialle yhtään mitään, paitsi ne hevoset. Oikeastaan Winston Churchill sanoi fiksusti kerran, there is something about the outside of a horse that is good for the inside of a man. Mun mielestä se on jotenkin semmoinen lausahdus, joka kuvaa ne mahdollisuudet, mitä meillä on ratsastuksen ja hevosalan parissa, mitä me ei vain jostain syystä osata myydä ja saada yhteiskunnan tietoisuutta. Oho, nyt on puhuttu pitkään. Onko teillä kysymyksiä? Herää montakin kysymystä tässä systeemissä Ruotsissa, mikä niin tämä rahan liikkuminen valtiolta tai kunnilta ratsastuskoululle on hyvin erilainen. Niin ensinnäkin, niin onko siellä yksityisen yrittäjän pyörittämiä ratsastuskouluja? Ja jos on, niin kuinka monta prosenttia suunnilleen? On yksityisen pyörittämiä ratsastuskouluja. On yksityisen pyörittämiä ratsastuskouluja, jotka ei ole liiton piirissä ollenkaan. Mä en tiedä lukuja niistä, koska ne on liiton ulkopuolella, mutta ei ole kovin montaa. On yksityisten pyörittämiä ratsastuskouluja, jotka tekee yhteistyötä seuran kanssa. Ja niitä on ehkä 30% kaikista ratsastuskouluista, jotka on liiton puitteissa. Ne, jotka pyörii täysin yksityisesti, onko niissä hinnoittelu erilaiset? Pystytkö tarjoamaan samalla hinnalla palveluita? Ne yleensä tekee sen vähän eri lailla, niin että niitä hintoja ei pysty ihan suoraan vertaamaan, mutta
ei pysty ihan samalla hinnalla tekemään. Sitten jos ajattelee, että Ruotsissa on puolet enemmän väkiluku kuin meillä, teillä on 4 kertaa enemmän hevosia kuin meillä, mutta tämä tallien määrä hämmästytti, että sä sanoit 460 ratsastuskoulua. Ja meillä on liitossa 400 jäsentallia. Mä en tiedä, kuinka moni niistä on ratsastuskoulua. 250. Eli periaatteessa tämä niinku suhdeluku kertoo sen, että teidän ratsastuskoulut on huomattavasti suurempia, kun meillä on paljon pieniä. Ja johtuuko se juuri tästä, että kunta panostaa, ehkä joka kunnan alueella on yksi koulu, onko? Ja isoissa kunnissa ehkä useampi, mihin kunta antaa rahaa. Joo, on jo. Että tosiaan kunnan alueella on yksi, maailmassa esimerkiksi on 5 ratsastuskoulua, Tukholmassa on useampi ratsastuskoulu, joka saa kunnalta tukea. Mutta tosiaan niin, tämä tuen saaminen on tietysti johtanut siihen, että näiden seurojen piirissä tai puitteissa pyörivät ratsastuskoulut on vähän isompia, koska niillä on vähän matalat kulutasot. Ja sitten mä vielä jatkan tähän, että Suomessahan ennen oli enemmän ratsastuskouluja, jotka oli seurojen pyörittämiä, mutta siitä on siirretty pois. Jostain tietystä syystä, ehkä juuri siksi, että rahoitusta ei tullut kunnalta, vaikka se on seurapyörittämä. Niin näetkö sinä, nyt olet vielä toiminnan johtajana tämmöisessä, että se on hyvä ja laadukas systeemi, että se on seuran pyörittämä ja sitten sä olet siellä työntekijänä, kun se, että se on niin kuin yrittäjävetossa ja silloin myöskin ehkä liikevoittoa tuottavaa, mitä teette varmaan yhdistyksenä teet? No. Sanotaan näin, että me ollaan opittu siihen, että vaikka me ollaan seuran pyörittämä ratsastuskoulu, niin seuran taloutta hoidetaan niin, että meidän täytyy tuottaa vähän voittoa joka vuosi, joka sitten taas panostetaan siihen seuran toimintaan. Eli on ehkä väärin sanoa, että seura ei tuota voittoa. Meidän on pakko huolehtia siitä, että rahaa tulee. Mutta toisaalta niin me ei makseta veroa siitä tuotosta, sen ei tarvitse olla yhtä iso. Ja se raha pitää panostaa sen seuran toimintaan, eli toiminnan parantamiseen. Ja sillä lailla se toimii ihan hyvin. Mutta se on meillä. Sitten on olemassa esimerkkejä, joissa se ei toimi ollenkaan. Ja mä sanon vielä tähän yksi kysymys, muutkin saa kysyä, että eli oikeastaan se pointti, mitä Ruotsissa on eri tavalla, että valtiovalta, on se sitten valtio tai kunta, valtioraha kai menee sinne kattojärjestölle ja kunnat panostaa taas näihin seuroihin. Joo. Ja että ne on niin kuin velvoitettu valtion taholta ne kunnat antamaan tähän rakentamiseen sen rahan. Koska se mitä kerroit, että noin euro 40 senttiä per ratsastustunti, joo, sehän ei ole kovin paljon. Ei. Vai saako ne jotain muutakin avustusta ne ratsastustunti? No, kunnathan, sanotaanko näin, että meidän ratsastuskoulu toimii kunnan omistamassa rakennukset, koko keskus on kunnan omistamia. Ja meidän vuokra on hyvin nimellinen. Elikkä, se on se suurin avustus. Niin, eli jos me oltaisiin sitä rakennettu se keskus ja ruvettu lyhentää sitä, niin ei me oltaisiin siitä pärjätty ikinä. Sä olit siinä ensin ja sitten tuolla. Ota mikrofoni tuosta. Ratsastuskoulun yrittäjänä minua kiinnostaa sellainen, että kun Suomessa ratsastustunnit saa pitää niin, että 30% pitää ei-pätevä henkilö. Onko tämä sama systeemi Ruotsissa vai onko teillä joku, kaikkien täytyy olla koulutettuja tai miten se menee teillä? No, olisiko se niin, että meillä ratsastuskoulusta pitäisi puolet olla koulutettuja. Eli Suomen vaatimukset on siinä tapauksessa vähän kovempi. Kuinka isoja yksiköitä nämä teidän ratsastuskeskukset on? Kuinka paljon on viikkotasolla ratsastajia? No, ne kaikkein isoimmat, siellä on suurin piirtein 1000 ratsastajaa viikossa. Meidän ratsastuskoulu on yksi isoimpia, meillä on puhuttiin se vähän reilu 600 ratsastajaa viikossa. Keskiarvo on jossain 200 ratsastajan paikkeilla.
Joo, IP-resmiin tässä. Meidän yhteiskunta ei niin paljon omista näitä ratsastuskouluja, mutta pitkälti siitä, että tämä maatalouteen yhdistetty tämä meidän ratsastuskoulu. Maatalouden kautta yhteiskunta kuitenkin tukee ihan merkittävästi näitä ratsastusinvestointeja. Ja kiitoksia aivan erinomaisesta esityksestä, se oli loistava tämä. Minun on pakko tässä vielä sanoa teille yksi asia. Mauri Moreno, minä olen vanhoja koulun tulamereita, niin Maulin viisaus oli hevosten kanssa, että kun aina voi hevosen selässä, on itseään viisaammassa seurassa. Tuetaan yks käsi pystyssä. Niin, että tavallaan se kaikkien ratsastuksen osaajien tämä perustaso nousisi ja olisi suurin piirtein samalla tasolla. Ja sitten sen jälkeen enemmän tämä käytännön oppiminen, ratsastustunnin pitäminen ratsastuskoulussa tai sen oman lajin erikoisosaaminen ehkä sitten tulevaisuudessa on niin kuin se, mikä ohjaa vähän erikseen. Se, mitä me ollaan tehty nyt viimeiset pari kolme vuotta, on se, että nämä jatkokoulutukset, vuosittaiset jatkokoulutukset, mitä me pidetään, niin on avoimia sekä valmentajille että ratsastuksen opettajille. Eli näin me saadaan kuitenkin jo ihmiset keskustelemaan asioista yhdessä. Ja se on alkuun ei ollut niin suosittua, mutta nyt ihmiset alkaa löytää niitä yhteisiä tekijöitä, että enemmän sitten ehkä kritiikki, mitä me kuullaan, on se, että ratsastuksen opettajat haluaisi nähdä oppilaita tällä tasolla ja valmentajat vähän isommalla tasolla. Mutta toisaalta, kun me Marian kanssa tästä juteltiin, niin hyvästä ratsastuksesta oppii kaikki jotain. Ja vaikka niitä tehtäviä tehdään näillä taitavilla ratsastajilla, niin niitä tehtäviä voi tehdä helpommaksi ja matalammaksi tai ottaa niitä osiin ja tuoda ratsastuskoululle. Eli enemmän on sitä niin kuin oma mielikuvituksen käyttämistä tällä hetkellä, mitä meidän pitää harjoitella. Tuossa oli Vesteriassa mainita ratsastuksen opettajista ja siitä, että näitä uusia ratsastuksen opettajia meidän ala ei ole valitettavasti tarpeeksi. Ei ole palkkalistalla ole niin päätä. Niin lähinnä, että oletteko keksinyt siellä tuolla Ruotsin päässä jotain hyvää tapaa ja rekrytoida uusia ratsastuksen opettajia, jotka olette innostaa heitä tulemaan alalle? Joo. Pistit mun vähän niinku potareunalle. Ei ole keksitty mitään tämmöistä käänteen tekevää vastausta siihen. Mutta yksi asia, minkä eteen me tehdään paljon töitä, on just se, että se ratsastuksen opettaja ammattina
että se, sitä statusta saataisiin nostettua. Siis kysymys on, jos katsoo, mitä ratsastuksen opettajan pitää osata, niin ratsastuksen opettajan pitäisi osata kouluttaa niitä tulevia ratsastuskoulun hevosia. Mutta minkä takia meillä tällä hetkellä ihmiset valmistuu hevosen kouluttajaksi tai ratsastuksen opettajaksi? Mulle vähän arvotus, mutta ehkä se on myynyt sitä koulutusta paljon enemmän. Mutta luulen, että tämmöset, niin tämä yleinen hyväksyntä sen ammatin arvostukseksi, se ehkä jossain vaiheessa tuo vähän lisää palkkaa. Ja ehkä ihmiset oppii senkin, että sä voit tehdä ratsastuksen opettajana osa viikosta ja sitten se voi joku toinen homma loppuviikosta. Eli meillä ainakin meidän ratsastuskoululla ratsastuksen opettajilla on aika erilaisia työtehtäviä viikon aikana. Että ei tarvitse olla 5 iltaa viikossa Madasissa. Ja onko tämä Ruotsin ratsastaja-valmentajakoulutus synkronisoitu tämän EU-valmentajakoulutusjärjestelmän kanssa, että tämä taso 1, 2, 3, 4 ja 5, mitä Suomi ja EES esimerkiksi? Ei ole tällä hetkellä ihan suoraan ainakaan, mutta sen eteen kyllä tehdään töitä. Joo, mulla taas kaksi kysymystä. Teillä onko tämä ihan erillinen ammattiryhmä, mikä löytyy teiltä Ruotsista, Riksskolechef, vai onko tämä niin ratsastuksen opetuksen tämmöistä jatkokoulutusta? No se on jatkokoulutus, joo. Meillä on semmoinen kurssi, jonka nimi on Affair School, joka on tarkoitettu semmoisille ihmisille, jotka on ollut johtavassa asemassa ehkä vuoden tai kaksi. Ja mun mielestä se tulee vähän myöhään. Mä yritän nyt saada siinä ensimmäistä osaa siihen koulutukseen aikaiseksi. Mutta ei ole varsinaisesti Riksskolechef koulutusta ratsastajaliiton puitteissa tällä. On olemassa joissain tämmöisissä maatalouskouluissa. Niillä on näitä Verksamhetsledare utbildning, mutta ne on niin vähän omia juttuja. Tämä on kuitenkin tavallaan sellainen etenemismahdollisuus, koska on, ja onko nämä sitten enemmän niin nimenomaan kunnan avustuksilla, koska meillähän tällaista systeemiä ei ole, että useimmat ratsastuksen opettajat vielä halutaan tänä päivänä palkata ikään kuin omalla yrittäjäverokortilla, ettei ratsastuskoulu itse ole vastuuta näistä työntekijöistä. Ja sitten toinen kysymys. Aikaisemmin ainakin meillä Suomessa on kiintiö Strömsholmaan, että ilman muuta sinne pääsee. Miten nämä valmentajien ja ratsastusopettajien jatkokoulutustilaisuudet, mistä sä puhuit, niin kenen ottaa yhteyttä, mistä saa tietoa? No, tällä hetkellä Leena Annegård Ratsastajaliiton toimistossa. Täytyy vähän tuottaa sulle pettymys toistumista, koska tällä hetkellä on tehty sellainen päätös, että ne on avoimia vaan ratsastuksen opettajille tai valmentajille on ruotsalainen lisenssi. Mutta kun nyt puhuttiin yhteistyöstä tuossa aikaisemmin, niin ehkä sitäkin pystytään sitten miettimään eteenpäin, että miten päästään eteenpäin. Suomessa kun on tämmöisiä tapauksia, että on haettu rahoitusta vaikka johonkin kunnallisen ratsastuskentän rakentamiseen tai johonkin, niin ne on toisinaan kaatunut siihen, että sanotaan, että se vääristää kilpailua yrittäjien keskuudessa, niin näetkö mitään mahdollisuutta, että Suomeen voitaisiin saada ikinä tämmöisiä kunnan rahoittamia ratsastuskouluja esimerkiksi? No, se on semmoinen kysymys, mihin mä en oikeastaan osaa vastata. Mä oon ollut liian kauan pois Suomesta. Mutta luultavasti, nyt mä vaan ihan spekuloin, se varmasti onnistuisi, jos esimerkiksi sen kunnan kaikki ratsastusseurat menisi yhteen ja kehittäisi yhteisen hakemuksen ja pystyisi perustelemaan, että tätä kenttää käytetään ratsastusseurojen toimintaan esimerkiksi yhteisten kilpailujen järjestämiseen tai yhteisessä hommassa ja tavallaan osoitettaisiin se, että ne yrittäjät ei saa käyttää sitä kenttää ainakaan ilmaiseksi. Mä jatkaisin tuosta. Eli kun tämmöinen Ruotsin malli ei ole suoraan siirrettävissä Suomeen, se on aika selvää. Tietysti vaatisi paljon rakenteellisia muutoksia. Onko jotain, minkä sä koet,
että me voitaisiin tehdä Suomessa toisin. Elikkä pystyykö se antaa meille jotakin semmoista, koska me ei voida apinoida eikä kopioida suoraan Ruotsin systeemiä, niin mitä me voitaisiin tehdä toisin, että me saadaan täällä talojen eteenpäin? Oi. Helppo kysymys. Joo. Ehkä näin. Mä luulen, että oikeastaan vastaus on se, että tämmöinen tilaisuus, jossa yhdessä ihmetellään tulevaisuutta ja heitellään kysymyksiä ja ehkä joku keksii jonkun ajatuksen, että tuodaan ajatukset esiin tämmöisessä yhteydessä. Ja puolen vuoden päästä tavataan uudestaan, ehkä vähän pienemmässä tilassa tai näin. Ja niin kuin, se on se, mitä Marjakin nosti tuossa, että se yhteistyö alan sisällä on niin tärkeää. Koska ei sitä yksin itse siellä omassa kammarissa, kun ei kerkeä kutsaa karsinoita, eikä kerkeä maksaa laskuja, eikä kerkeä hakea sitä lasta sieltä päivähoidosta, niin mistä tulee se aikaiseen kehittämiseen? Ja sen takia se on tavallaan mun mielestä yhteisen tekemisen tulosta se kehitys. Ja jos te tuotatte niitä ideoita, mitä Jukka ja Jukka Mikael ja kumppanit voi kehittää eteenpäin ja tehdä erilaisia toimintamalleja, ajatuksia ja ehdottaa, mitä jos Suomen Ratsastajaliitto menee tuohon suuntaan. Ja jos kaikki on samaa mieltä, niin kyllähän me sitten päästään. Mä luulen, että se on se ensimmäinen askel tässä hommassa. Mulla tulee mieleen se, miten niin kuin eteenpäin semmoista ehdotusta varmasti heitä palloa enemmänkin liitolle, vaikka kaikkihan on yhteistä tekemistä. Mutta ehkä yksi liiton seuraavan vuoden projekti, nyt mä en puhu 100 vuodesta, mutta ehkä tulokset näkyy 100 vuoden kuluttua, on se, että pitäisi panostaa lobbaukseen. Eli meidän lajin ulkopuolelle. Kaikki nämä hyvät asiat, mitä me tehdään, niin tämä on tullut niin monta kertaa esille tänään, että meillä on niin paljon arvokasta, mutta me ei saada sitä oikealla tavalla ulos. Miten muu yhteiskunta näkee meidät? Ja tätä lobbaustyötä, ja niin konkreettisesti, että nimetään 2 henkilöä, joilla on hyvä ulosanti, hyvä tietotaito, hyvä vaikutusmahdollisuus. Mitkä ministerit pitää tavata, koska, kuinka usein, mitä asiaa viedään, lajia tunnetuksi, ja että me saadaan sitä yhteiskunnallista tukea sitten meidän lajille, ja valtio rupeaa määräämään, että sitä pitää tulla meidän lajille, koska meillä on niin hieno laji. Eli, ja varmasti tätä työtä on tehty, mutta se pitäisi tehdä vielä konkreettisemmin ja selkeämmin panostaa, kuka tekee, kuinka paljon, montako kertaa viikossa, ja siihen tulee ihan selkeä ohje. Ja oikeasti siinä, ja puhutaan yhteiskunnan panostuksesta, niin silloin ikävä kyllä kaikki huippu-urheilijat, se huippu-urheilu täytyy jättää sieltä yhtälöstä pois. Kyllä. Ja sitten tämän foorumin viimeisen puheenvuoron saa, koska meillä on generaalikuntaa paikalla, niin kenttäpiispa Särkiö saa viimeisen kysymyspuheenvuoron nyt tässä. Ja todella juhlava ingressi, mutta kiitos tästä hienosta esityksestä. Ja täytyy sanoa, että Suomen ja Ruotsin ratkaisun historialla on paljon yhteistä. Tietysti se suurvalta, jolloin me kuulumme samaan valtakuntaan, mutta sitten myöskin se, että armeijan ratsastuksella oli suuri vaikutus myöskin urheiluun, ratsastusurheiluun. Suomessa ratsuväki alkautui 50-luvun alussa, sen jälkeen ei sitten ole ollutkaan laajemmin sotilaita ratsastamassa, paitsi edustusurheilijoina 60-luvulle saakka, jolloin sitten laji alkoi naisistua, tai mikä on hyvä asia, että naisia on tämän lajin parissa. Mutta jos ajatellaan kansainvälisesti, niin lajihan on sekä naisten että miesten laji. Ja mietin sitä, että minkälaisella tavoilla me saataisiin myöskin poikia mukaan tähän harrastukseen ja myöskin kilpailemaan. Se on varmasti usein pohdittu asia, mutta siinä voi olla varmasti myöskin niin kuin hyvillä esikuvilla merkitystä. On ilman muuta.
meillä on ollut hirveästi apua siitä esimerkiksi, että Peder Fredriksson on menestynyt ja on niin valtavan taitava siinä ulosannissa, kun hän kertoo siitä omasta kokemuksesta, siitä omasta tekemisestä, siitä yhteistyöstä sen hevosen kanssa, joka houkuttelee monia. Mä luulen, että tällä hetkellä nykyään on vaarallista ruveta lobbaamaan joko poikia tai tyttöjä tai lajien pariin. Meidän täytyy tehdä lajista mielenkiintoinen, hyväksytty. Siis tämä tyttölajin leima, se pitäisi niin kuin pistää maton alle, vaikka se numerisesti on ihan totta, paljon naisia ratsastuksen parissa, mutta se ei välttämättä houkuttele kovin montaa nuorta poikaa. Ehkä, no, Jaamri sanoi, että hän pelasi jääkiekkoa, mutta sitten hän totesi, että kaikki tytöt ratsasti, niin hänkin rupesi ratsastaa. Ehkä sekin on esikuva, joka voisi myydä tätä meidän hienoa lajia eteenpäin. Se on toinen hirveän vaikea kysymys loppujen lopuksi. Mä luulen, että niin kauan kun me tehdään eroa tyttöjen ja poikien välillä siihen aloittamiseen, niin me ei päästä sen kynnyksen yli. Vaan meidän täytyy ottaa kaikki, jotka haluaa. Tähän on hyvä lopettaa tulevaisuusfoorumi 2020. Kiitoksia teille kaikille. Antakaa itsellenne ennen kaikkea tietysti aplodit. Sinulle kaikki kiinnostavasta esimerkiksi.